aavistuksen erilaista simulaatiota tänään, nimittäin Top Landing, joka on julkaissut Taito. Se on kuulkaas ultimaattinen realistisuus vuodelta 1988 Pelimuseossa. Nyt lähtee. Loput puheesta teen näin jälkikäteen, nimittäin tuossa samalla ei oikein onnistunut. Tämä homma toimii siis sinänsä, että toi valkoinen pömpeli, joka näkyy tässä oikeassa laidassa, niin siellä istutaan ja se liikkuu se koko kapseli. Ja siellä istutaan. Alussa näköjään kävi pieni fiba minun kuvaajalta, että sillä on käsi tiellä, mutta se menee kohta pois. Tässä ensin lähdetään lentoon ja se on ihan selkeä homma. Joskin siinä on outoa se, että mä oon silleen, että okei, polkimet, missä on polkimet? Ei missään, missä on peräsin? Ei ole peräsintä. Tässä ei ollenkaan ollut peräsintä. Tässä oli vaan, että nostetaan toi joukki vähän pystyyn. Sekin oli niinku sille ylös alas. Akselilla liikku, ei työnnä, vedä akselilla. Ja sit se kääntyi, joten käännettiin maassakin kääntämällä niin kuin auton rattia sivuun päin, ja mä olin silleen jo, että en mä osaa tämmöstä. Okei, sitten tää on siis, mikä tän nimi oli, tää oli joku laskeutumisjuttu kuitenkin, niin kuten näette, grafiikat vuodelta 80x, ja toinen mikä tossa hämmentää, niin kaikki noi on metreinä. Tossakin etäisyys kovee juoksi alaspäin. Metreinä. En minä tiedä mitään metreistä silloin, kun käytetään ilmailua. Onneksi tossa sentään oli solmut ja sitten ilmeisesti toi korkeusmittari oli ihan oikein. Mutta joo, kaikkein hankalinta oli se, että tosiaan peräsintä ei ollut myöskään tossa laskeutuessa tietenkään. Ja peräsin on aika olennainen työkalu silloin, kun tullaan laskeutumiseen, etenkin sitten kun päästään noihin, missä on sivutuulta. Tässä nyt ei ollut sivutuulta, ja mä tätä muutaman kerran jo lensinkin aikaisemmin ennen kuin mä lähdin tähän tekemään tätä videota, ja aluksi mä olinkin silleen, että hei, tämähän on ihan helppoa, että ei tässä oikeastaan tarvii kuin jotenkin osua tuohon kiitorataan, niin sehän on sillä selvä. Ja mähän tulin tuossa ihan keskiviivalle ja kaikkea. Olin silleen, että vau, tämähän nyt on kovasti helppo, niin kuin tossakin näkyy, että contact point minus 23 oli ton mielestä, mutta muuten niin aika hyvin. Sitten mä valkasin toisenkin ihan aurinkoisen lentokentän. Ja se on small jetliner. Nyt sataa vähäsen sivuttaistuulta. Sadeefektit niin realistiset, ettei mitään rajaa. Muutenkin niin kuin tän simulaattorin, tähän oli peli, mutta kuitenkin tämän frame rate oli ehkä 10 sekunnissa. Mikä oli? Se oli jännä, kun tähän tuli tämmösiä ohjeita niinku right turn. Ja sit siellä rupes kuuluu silleen emergency, right turn, emergency. Ja oli silleen, että what? Ja ekaa kertaa kun se tuli, niin mä olin silleen, että ai, haluuks tää, että mä lennän jotain patternia sisään, että okei. Että pitääks tehdä S-mutkaa ennen laskeutumista. No, mä ajattelin taas ihan liian monimutkaisesti, ihan liian lennosmerkissä oikein, että miten tämmöstä lennettäis. Ei tietenkään tarvii mitään sellaista tehdä, vaan se vaan oli sitä, että joo, että sä oot nyt vasemmalla puolella, joten oikase oikealle, mutta sillähän sitten ei ollut mitään tekemistä minkään kanssa oikeesti. Ja tässä näkee nyt, kuinka tylyn laskeutumisen tämä hyväksy niin kuin ihan onnistuneeksi.
Ja tossakin oli niinku loppuvaiheessa tota heilumista ja heijaamista tuli sen takia, että koska ei ole peräsintä, niin mä en saanut sitä konetta mitenkään oikaistua ja pidettyä suorassa tota pientä tuulevirettä vastaan. Myöskin 2 metriä sekunnissa sivuttaistulta ei aiheuta niin valtaisaa efektiä, niin kuin tässä nyt sen esitettiin aiheuttavan, joten siinäkin mielessä äärimmäinen epärealistisuus, täysin, siis jos mä lennän huonosti, niin se ei missään nimessä tota johdu siitä, että mä en olisi lentänyt aivan täydellisesti. Minnekäs sitten mentiin, oliko sitten Washington, nyt kuvaajan käsi väsyi selvästi, mutta sen käsinäimä on vieläkin tiellä tuossa. Onneksi ei peitä tuota ruutua, se olisi haitannut. Linssin peittäminen tuolta osin ei niin haittaa. Joo, sitten on jo 3 metriä sekunnissa sivuttaistuulta. Ja tää oli jo mikä medium jetliner. Ja siihen nähden, että tää on vielä isompi kone, niin tää ottaa kyllä 3 metristä sekunnissa, niin tää ottaa ihan hirvittävän paljon sivuttaista. Tää meni ihan, sitä ei tietenkään pysty niin kuin tämän kuvan perusteella, ja kun ei näe edes kontrolleja, niin ei pysty selittämään sitä, miten se kone niin kuin liikkui ihan niin kuin, se vaan driftasi sivuun toiseen laitaan. Ja kun ei ollut peräsintä, niin olin koko ajan ihan hukassa, miten muka pystyy? Ei pysty. Tietysti tää on ollut alun perin kolikoilla toimiva arcade, niin sen on ideakin, että se on jokseenkin vaikeaa, että sitten ihmiset syytää siihen tota, kolikoita, mutta tietysti minähän olin sillä tavalla, että tämä on lentosimulaattori, lainausmerkeissä, niin tätähän pitää lentää niin kuin ihan oikeata simulaattoria pitää lentää ja nyt laskeudutaan lentokonetta eikä mitään pelleilyä. Ja tämän mä sain vielä sitten, mä löysin semmosen, millä mä sain kompensoitua, ja tämähän tuli hienosti oikein tyylikkäästi keskilinjalla ja kaikki oli lähestulkoon hienosti, mutta mä arvelinkin, että tää ei välttämättä syy kauhean pitkään. Mitään jarruja tässä ei myöskään ollut, että siinä vaiheessa kun ottaa kontaktin tohon kiitotiehen, niin se välittömästi ohjaa sut keskiviivalle ja jarruttaa automaattisesti. Ja sen kohdalla tästä peräti oikein hyvät -3 pistettä, se nyt ei oo kauhean huonosti, jos 3 pisteellä menee ohi touchdown pointin. Sitten meni mihin? Sydneyin näemmä. Medium jetliner ja taas 2 metriä sekunnissa, ja tää meni ihan poikittain. Muistan, toi äskenkin meni, mä löysin siihen jonkinlaisen. Niin, ja sit oli tämmönen erikoinen hellscape-näkyvyys. Ei se ollut ihan näin punainen muistaakseni, kun sitä oikeesti katto, mutta se vielä vaikeutti sitä arviointia, että miten toi 2 metriä sekunnissa muka heittää oikeesti. Ja me taidettiin aloittaa matalammalta ja lähempää kuin aikaisemmin. Vauhteja tossa pystyi säätämään vaan silleen tota viitteellisesti ja muutenkin kyllä niin kuin oikeaan lentosimulaattoriin tottuneelle se oli vähän sillä lailla, että hei, ei näitä lentokoneita näin lennetä. Ja tässä vaiheessa sitten toi tosiaan tuulen kompensaatio meni yli ja lähellä se oli, mutta crash. Ja se siitä. Vidoiks mänt?